Marje, marje! Siis syksy on tullut. Pitää olla takki päällä sisällä, että niin kuin tarkenee. Tänä aamulla oli jotain 3 astetta lämmintä ulkona. Ei sillä, että mä olin siihen aikaan hereillä, mä nousin joskus 4 aamun sängystä. Anteeksi, 4 päivällä. Siinä on pieni ero. Toivottavasti kaikilla on alkanut koulut tosi hyvin. Koulun sijaan mä oon käyttänyt mun aikani shoppailuun. Aika surullista sinänsä. Shoppailussa päästäänkin täydellisillä aasinsillalla tähän videon aiheeseen, eli emp.fi, nettiverkkokauppa. Sitä nyt täällä on ihan lämmin päivällä, aamulla 3 astetta päivällä, 17 kauheita. Niin tosiaan emp.fi on tämmönen verkkokauppa, ja meillä on tämmönen pieni yhteistyö, että mä saan tilata täältä vähän kamaa. Sit availlaan, katsotaan mitä löytyy, ja tekin saatte pienen alennuskoodin sitten, millä saa alennusta täältä. Eli kun te tilatessa heitätte sinne alennuskoodikenttään sanan tepatus, niin te saatte -10% ja kaikista ostoksista. Uskomatonta. Kameraobjektiivi. Muki. Mä ajattelin, että hiukka halpa kameraobjektiivi. 10 €. Mä oon oikeesti varmaan ainoa vlogaaja, kenelle ei oo tällaista. Mun on pakko ostaa tämmönen oikeesti. Täällähän on vaikka minkä näköistä muki. Mä en oo oikein hypännyt tohon Pokemon bandwagoniin. Mä pelasin hetken aikaa Pokemonia, mut mä ei oikein napannu. Ehkä sen takia, että se vaatis niin paljon liikkumista. Mikä tää on? Pony Power! Mä oon... Mä haluun tämmösen. Ihan sairaan hieno. Tää on kyllä oikeesti kiva, jos diggailee erilaisia pelejä, niin täällä on niinku... Tai leffoi tai musiikki, niin täällä on oikeesti vähän jokaseen. Joo! Vähän tää on hieno. Mä oon Breaking Badin kattonut. Tuntuu, että tosi monet, ketkä kattoo Breaking Badia, on semmosia fanaattisia faneja. Mä oon kattonut Breaking Badia kokonaan ja tykkäsin. Mut en niin fanaattinen fani, mutta tää on kyllä... Tää on oikeesti hieno. Nice. Heisenberg. Oi ei. Huono. Mä oon oikeesti semmonen niinku mukifanaatikko. Siis mä tilaisin nää kaikki täällä. Mut nyt ei ryhdytä siihen. Katsotaan mitä täällä on. Miehet. Nyt joku siisti huppari. Siis mä kyllä yllätyn siitä, että täällä on tosi paljon tällaista niinku... Oh! Mä tilaan tän XXL:nä. Se on vielä alennuksessakin. Nonni. Ei vitsi. Myyty. Kui hieno. The Walking Dead. Ai vitsi, mikä isä vitsi. Siis mun on pakko varmaan oikeesti ostaa tämmönen ihan varalti, että jos musta ikinä tulee isä. Niin siis pitää olla isä vitsit hallus jo ennen kuin se koko lapsi syntyy. Ai vitsi, en mä voi vielä käyttää. Sitten kaikki tulee, että mulla on lapsi. Pipo. Nyt on talvi tulee. Joku pipo. Pikachu Laplander. Vitsit, että aikamatkustaminen on rankka. Paketti! Herra jumala, kun on iso paketti. No niin, eikä et siinä. Auta muu kuin aukasta. Aina kun mä avaan jotain mun kanavan, mulla on maailman isoin veipi. Mikäs tässä olisi niinku järkevä? Mä en osaa niinku avata tämmösiä. Nyt tuolta lähettäis. Se onkin hyvä veitsi. Voisiko mä päästä töihin johonkin paketin avaajaksi, koska mä oon tosi hyvä tässä. Okei. Okay. Aa, toi on ihan kuin olisi joulu! Ja siinä heti päällimmäisenä meidän Deadpool-paita, mikä mä tilasin. Testis! Oo, tää on maailman hieno juttu! Ei juma! Ihan sairaan hyvä idea. Sit kun tää on vielä tämmönen vähän löysä. Mä en käytäkään elämässäni mitään muuta kuin tätä. Näette tulevaisuudessa. Jokaisessa videossa mulla on tää huppari päällä. No niin, mikä sieltä sit tulee? Ai niin tää, voi vitsi. Siis jos nyt realistisia ollaan, niin eihän mä ikinä tuu tätä käyttää, kun eihän mä osaa kokkaa. Ehkä sit kun mä muutan omilleni joskus 16 vuoden päästä, niin mä rupeen käyttää tämmöstä. Mutta ainakin tähän saa bissee, hei. Pääsisiköhän baarin tää päällä? Ois muuten... Ois muuten raju rokkaa jossain bileis tämmösen kaa. Tai vesipulloja tietenkin tänne vaan. Hei, siisti. No niin, mitäs mä seuraavaksi kalastan? Sieltä tulee pari kooppia, eli julisteita, että mä tilasin tonne mun studiokoppiin, mistä mä en oo itseasiassa tehnyt mitään niinku esittelyä vieläkään. Kiinnostaisiko teistä nähdä pieni esittelyvideo tosta mun studiokopista? Joo, siellä on tosi niinku tyhjät seinät, se on vähän tylsän näköinen mesta, niin nää tulee kyllä ole erittäin hyvä lisä. Tässä on Breaking Bad, I am the one who knocks. Sitten tuli Adventure Time. Vitsi, Adventure Time on hyvä ohjelma oikeesti. Jos ette oo kattonut, niin kattokaa. Se on semmonen piirretty, mutta se on ihan sairaan hyvä oikeesti. Clouds. Ja sitten täältä löytyy vielä Suicide Squad. Niitä oli se panda. Ai vitsi. Okei, hei, tosi siisti. Mä oon aina tykännyt tosi paljon julisteista, mutta mä en oo ikinä jaksanut ostaa julisteita. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta hyvä, että tuli nyt noin 3. Tämä.
Vihdoin tämä. Olenko mä nyt vlogaaja, kun mulla on kameralinssi muki? Hei, mä haluan avata tätä ja laittaa vettä sinne nyt. En mä osaa avata näitä, kun mä oon tämmönen nakkisormi. Ai että. Rapi. Okei. Eli tää on tämmönen muki. Mut sit tää saa niinku kierrettyä kiinni. Tässä on tämmönen. Mä en tiedä näkyykö se. Mut sit on voi niinku napsauttaa auki. Siihen tulee tommonen juomisreikä. Joo. Jokapäiväiset kaffet tänne. Kyllä. Mitäs sitten? Mä olin unohtunut, me tilattiin tää. Yes. Ihanaa. Voiks enää niinku pian 19-vuotias mies, poika, lapsi? Voiks olla onnellisempi? Raalla voimalla. Ai, sinä onko. Eiks niin tarvinnut käyttää voimaa? Pony power! Huikeeta. Pony power! My little pony. Voin vaan olettaa. Eihän mä en niinku tiiä. Joo, on tämä. Ai, niin mä tilasin tän. XXXXXXXLK:ssa. Se on mun uusi lemppari juttu, niinku ihan sairaan isot niinku kolitsi ja hupparipaidat. Minion. Okei, tää oli huppari. Yes. Mä pistetään tääkin päälle. Niin! Vähän on hienoja, hei. Siis vihdoin tarpeeksi isot hihat, mihin mä voin piilottaa mun valtavat muskelit. Kyllä. Sitten niin kun, mä en normaalisti osta mitään värikkäitä vaatteita. Ne on oikein kivoja. Saadaan vähän väriä elämään. Muki, Breaking Bad. Ai niin, oli tää. Yes. Nyt on, nyt ainakin vähän kaikkea, mistä voi juoda kahvi. Kuten varmaan huomattamaan kahvin suuri ystävä. Niin tää on tämmönen keraaminen. Ai vitsi. Niinpä joo. Tää on tämmönen keraaminen Heisenberg-muki. Kyllä siis tuntuma kahville antaisin aika jees kautta 5. Sitten. Tää on parasta oikeesti. Teemun sisäinen juhlia. Mä en sano Teemun sisäinen lapsi, mutta ehkä se olisi vähän asiatonta. Tässä drinking roulette setin yhteydessä. Siis tähän voi pelata vaikka mehulla, ei se ole siitä kiinni. Mä halusin vaan niinku nähdä, että millainen tää on. Jotkut tietää, mä olen suuri ruletin ystäväni. Ja tää vaan niinku tuntui sellaiselta match made in heaven. Tää on niinku, ei vitsit, nyt mun tuli siis kaikki ideat päähän. Pitäisikö tehdä joku, mihin laittaa jokaisen shottilasiin jotain eri ällöttävää juomaa? Ja sit jonkun kaverin kanssa pyöräyttää vuorotelle. Ai vitsi, ois hyvä. Kyllä, semmoista te voitte kyllä odottaa. Mä haluan kokeilla tätä. Lisää tätä. Mulla ainakin tekemistä loppupäiväksi. Okei, siellä on 2 palloa. Maailman pienimmässä minigrip-pussissa. Siis tää on maailman söpöin juttu. Mut hei, you only live once. Mä vaan revin sen niinku normaalit ihmiset tekis. Kyllä se nyt niinku vieläkin... Ah, sen saa poistosta. Noniin. Noin. Tiedän mitä mun ääni tapahtuu. Pyörii. Sitten laitan sinne pyöri kans. Pistetään pyöri. Noin. 17. Ja sit 17 oli ihan edessäni. Mä voisin jäädä leikki tän kanssa loppupäiväksi. Ja sit tietenkin pingispalloja, kun mä tykkään harrastaa pingistä. Sit tämmösiä mukeja, voi juoda vettä sitten samalla kun tulee jano. Yes. Mut hei, kiitos erittäin paljon kaikille, kun katsoitte tän videon. Kiitos erittäin paljon EMPlle tästä mahdollisuudesta. Arvostan tosi paljon. Ei kai siinä, me nähdään ensi videossa. Se on morje.